Janne Bubblecapilta terve! Tällä videolla mä näytän teille, miten Bubblecap toimii. Laitetaan vesipulloon, eli tavalliseen limupulloon, 4/5 vettä ja jätetään se 1/5 tyhjää. Tää on tärkeää jättää tyhjää sinne vesipulloon, että sinne mahtuu kaasua. Sitten kierretään Bubblecap kiinni ja nyt on hyvä muistaa puristaa ne ilmat pois sieltä. Näin. Sitten otetaan se kaasupatruuna ja tällaisella vipuliikkeellä lisätään se hiilidioksidi sinne veteen. Ja on tärkeää muistaa sekoittaa jokaisen lisäyksen jälkeen. Kuten me näemme, niin hiilidioksidi liukenee hyvin kylmään veteen. Se menee takaisin tällaiselle kuopalle. Ja tosiaan niin 4-5 kertaa lisätään hiilidioksidi. Ja sitten kun siellä on tarpeeksi kaasua, niin siellä on sitten valmista kuplavettä. Ja maun mukaan sitten voi laittaa, riippuen kuinka hapokasta haluaa, niin laittaa sitten sitä hiilidioksidia sinne veteen.